Samalla, ja mä haluaisin sanoa muutaman sanan sen Allianssi ryn just julkaistusta niin sanotusta nuorten vaalikoneesta ja siitä, miten veronmaksajien rahoilla tehdään vaikuttamistyötä eli eräänlaista rakenteellista korruptiota. Tämä keskustelu lähti liikkeelle tästä Allianssi ryn just julkaistusta nuorten vaalikoneesta, jossa sitten alkoi Ilmeitä tietynlaisia epäselvyyksiä. Yksi ensimmäinen asia, mihin monet kiinnitti huomiota, oli se, että, että tätä valikonetta oli ollut yhteistyössä tekemässä vain hallituspuolueiden nuorisojärjestöt tai poliittiset nuorisojärjestöt. Eli, eli kesko, anteeksi, tuota, kristilliset nuoret, kokomusnuoret ja perussuomalaiset nuoret puuttuu tältä listalta, vaikka kyseessä Allianssi väittää olevansa nuorisojärjestöjen kattojärjestö. No kävi ilmi, että että Allianssi ry on omasta mielestään lähettänyt tästä asiasta kutsut ja, ja näille järjestöille ja tehnyt vielä avoimen kutsun, mutta sitten taas esimerkiksi perussuomalaisten nuorten Miko Bäribum sanoi, että ei ole tullut, tullut viestiä. Samoin KD-nuorten Annika Lyytikänen vahvisti, että heille ei ole tullut kutsua. Kokoomusnuorille nuorille ilmeisesti on tullut kutsuja. ensimmäisessä. Tuota, palaverissa ollutkin, mutta sen jälkeen kutsut on jälleen hukkunut jonnekin matkalle. Ja mä en nyt tästä jaksa mitään sen isompaa salaliittoteoriaa ruveta rakentaa, mutta silloin kun minä olin nuorisopolitiikassa, niin nuorisopolitiikoilla puheenjohtajilla ja muilla oli yleensä toistensa puhelinnumerot ja, ja sitten soiteltiin, jos oli jotain, jotain tuota tämmöistä yhteistyömahdollisuutta olemassa. Jos, jos allianssin tyypit olisi halunnut, äh, KD-nuoret, kokoomusnuoret ja, ja tuota, perussuomalaiset nuoret oikeasti mukaan tätä ö, vaalikonetta tekemään ja muovaamaan, niin, niin kyllä he olisivat varmistaneet puhelimitse sen, että et, sieltä on jokaisesta järjestöstä jonkinlainen delegaatio näihin kokouksiin tulossa, mutta, mutta no tämä on... Tää on Yhdellä tavalla kuvaavaa, vaikka en nyt sinällään siis usko, että et, et välttämättä tahallista, mutta, mutta välinpitämättömyyttä joka tapauksessa. No mihin tämmöinen johtaa sitten, kun, kun tuota, tämä on aatteellisesti himppasen kallellaan tämä, tämä vaalikone, niin, niin haluan nyt erityisesti nuorten kuuntelemaan. Tällä tavalla tehdään vaikuttamistyötä sitä niin sanottua oikeata rakenteellista korruptiota ja voi sanoa jopa rakenteellista syrjintää. Nuorten valikoneessa on 16 kysymystä ja mä oon jo näitä tehdessä ihmettelin, että nämä on vähän tämmöistä vesion niin vesi on märkää osasto. Mutta otetaan esimerkki. Mä naksuttelen tästä, tästä tota kaikki nämä Tämä vasta- tai kysymykset eteenpäin. Ja nämä on siis tämmöistä, että no pitääkö panostaa vähän liikenteeseen ja tuleeko olla tuota, kasvispainotteista kouluruokaa. tässä olisi voinut ihan hyvin olla vaikka, että, että, täytyykö nuorille antaa, antaa miekat ja kilvet ja laittaa heidät taistelemaan omasta elämästään tuota, sirkusmaksimuksen verentahraamalle hiekalle. ja tämä viimeinen. Uh, laitetaan tämä nyt vaikka hetkinen, nuorisotyön lisääminen. On, että, tässä on tavallaan kaikki on nyt silleen, että, että lisää rahaa ja lisää naminamia uh, nuorisojärjestölle, nuorisoille, lisää tulonsiirtoja, mistä ei saa leikata, ja, ja sitten kaikki tämmöiset kivat jutut siihen. No, tämä on aika, aika tota, se, selkeästi, että, että jos katsotaan tätä ihan ehdokasryhmittymittäin, tätä ja se on ehkä sen relevantimpi, niin täällä on kaikki käytännössä vasemmistopuolueet kärjessä. Kaikki, jotka haluaa luvata jotakin kivaa noin yleisestikin ottaen omassa politiikassaan, niin on, on täällä kärjessä. No ok, mutta sitten täytyy vielä katsoa, että ihan viimeisenä on täällä perussuomalaiset liberaalipuolue, sininen ja niin edespäin. On, näilläkin on 64 prosenttia. Huonoimmillaankin on tämä yhteensopivuus. Silloin kun vastaa kaikkiin kyllä, lisää naminamia kaikille. Äh, katsotaanpas, mistä se... Sitten jos me aloitetaan alusta ja tehdään täysin eri mieltä oleva, Että jos, jos ei, ei yhtään halua naminamia nuorille ja ei halua, että, että, että kunnat osallistuu Pride-viikkoihin ja, ja näin päin pois, niin Sittenhän meille, ja laitetaan vielä tuosta, että kovemmat rangaistukset kiusaille, koska sen ei tietenkään uskota, uskota tuota, ää, olevan ke tehokas keino. Niin tämä onkin vaan, vaan tuota 36 käytännössä tämä. Ja, ja se mitä tämä kertoo on käytännössä se, että... Et, No Ensinnäkin nämä kysymykset on tietenkin luotu. Näitä ei ole luotu äh, niinku puoluepoliittisesti eroja hakevaksi, vaan tämä on, on niin, kuin niin sanottu eturyhmän vaalikone. Eli tässä vaan testataan, että haluaako ehdokas luvata äh, tälle eturyhmälle kaikkea kivaa. Ja jos sä et haluakaan luvata, niin sitten vastaavuus äh, tai sopivuus voi olla niinku parhaimmillaankin vaan 36, koska tietenkin kaikki haluaa nuorille hyviä asioita. Äh, ja ei, niinku, ei tavallaan. Mä, mä demonstroin tällä kynällä. Hyvässä vaalikoneessa äh, tavallaan niin sanotut vastapäät, äh, polemiset vastapäät, äh, niin kuin, että jos ajatellaan, että tämä on niin jana puoluepolitiikassa, saattelinen jana, niin keskustalaiset on tietenkin täällä ja sitten niin sanottu vasemmista on täällä ja oikeisto täällä ja kaikki hyvässä vaalikoneessa kaikki äh, puolueet tippuu enemmän tai vähemmän jotenkin tasaisesti tänne, tänne janalle. Mutta jos vaalikone onkin rakennettu huonosti, niin kuin tämä nyt on rakennettu, niin aatteellisesti ladatuilla kysymyksillä saahan kaikki pakkautuun mahdollisimman lähelle tänne eturyhmävaalikoneen laatian haluamaa päätyä. Ja sitten tänne, tänne toiseen päähän, niin tänne ei sitten tuukka. Eli tämä on niin kuin, että kysymyksen asettelulla tätä, tätä tota niin sanottua haluttua keskustaa siirretään kohti sitä laitaa, mihin tämän eturyhmävaalikoneen tekijä haluaa. Ja tämän tarkoituksena on vaikuttaa erityisesti nuorten mielipiteisiin. Ää, nuoret tekevät tätä vaalikonetta ja he ajattelevat, että nämä on niitä relevantteja kuntavaaliasioita. Näistä pitää olla tätä tiettyä mieltä. Ja, ja tota, ää, allianssi myös käy tietenkin veikkausvaroilla rahoitettuna, niin myös puhumassa koulussa ja, ja esiintyy puoluepoliittisesti neutraalina toimijana tuolla nuorisojärjestön kentällä. Saa aika vapaat kädet huseerata siellä miten haluaa, mutta eihän tämä ole puoluepoliittisesti ää, sinällään tai. Tai sanotaan, että puoluepoliittisesti voikin olla jotenkin neutraalia, jos nyt unohdetaan, että, että kaikkia Puoluepoliittisia nuorisojärjestöjä ei, ei kutsuta mukaan, mutta aatteellisesti tämä ei ole erityisen neutraalia, vaan, vaan erittäin vinoutunutta. Tämä on, on nimenomaan sitä rakenteellista korruptiota. Veronmaksajien rahoilla ä, ruokitaan tämmöistä tietynlaista niin aatteellista umpiota, joka sitten, jolla on paljon vaikutusvaltaa ja joka pystyy, pystyy tuota, tekemään tämmösiä, esimerkiksi vaalikoneita tai osallistumaan koulussa annettavaan tuota, opetuksen tai nuorisotyöhön tai niin edespäin. Mun mielestä kaikista nolointa tässä koko vaalikoneessa on se, kuinka väitetysti nuorten asiaa ajava Allianssi ry aliarvioi nuorten älykkyyttä ja poliittisia mielenkiinnon kohteita. Aivan niin kuin nuoria kiinnostaisi vaan pride-liputukset ja kasvisruokapäivät ja autoilun kieltäminen, eikä ollenkaan esimerkiksi kuntatalous tai turvallisuuspolitiikka tai, tai vaikkapa homekoulujen kohtalo. Mun mielestä tämä on aika monen läpsäys itse asiassa nuorten kasvoja vasten, ja, ja tämä mun mielestä alleviivaa vaan sitä, kuinka tämän vaalikoneen tarkoitus ei olekaan olla mikään vaalikone, vaan käytännössä yksi mielipidevaikuttamisen työkalu. Ja, ja siihen on syynsä, että, että aikoinaan perussuomalaiset nuoret, kokoomuksen nuorten liitto ja Suomen kristillisdemokraattiset nuoret, ilmoitti siis vuonna 2011, että he ero eroavat tästä allianssista, ja se johtui ihan siitä, että, että allianssista on tullut semmoinen aika pöhöttynyt ä, suojatyöpaikka ä, nuorisopoliittisille aktiiveille. Tämä tiedettiin jo silloin, kun minä olin nuorisopolitiikassa vuonna 2005 aloitin, mutta mut sitten myöhemmin, myöhemmin tämä rahankäyttö riistäytyi niin pahasti käsistä, ja, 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 se korruptio oli niin ilmiselvää, että, et, tota, nämä kolme oikeisto puolueiden nuoriso-osastoa erosi siitä, ja, ja edelleen siis Allianssin budjetti, vuosibudjetti, varsinaisen toiminnan kulut on reilut kaksi äh, tota, äh, miljoonaa euroa. Ja niistä palkkoihin menee käytännössä, tai henkilöstökulut on, on puolet. Äh, Allianssilla on melkein 30, 29 työntekijää. Ja, ja voidaan kysyä, että, että jos jäsenjärjestäjä on, on 130 jotain, niin tarvitaanko 30 työntekijä tänne niin kattojärjestön hallintoon, Te, tarvitaanko kattojärjestöä alkuunkaan ää, muutenkaan, tai että tarvitaanko kattojärjestöä, jota rahoitetaan valtavalla summalla veikkausvaroja joka vuosi, vaan voitaisiko ajatella niin, että jos nämä jäsenjärjestöt aidosti haluaa itselleen jonkun kattojärjestön, niin he sitten maksavat sieltä omasta kassastaan ää, tämän kattojärjestön toiminnan kulut, koska kaikkia näitä jäsenjärjestöjäkin... Ää, tota, ää, rahoitetaan kuitenkin äh, veikkausrahoilla. Joten tämä on vain niinku yksi uusi hallintokerros tässä loputtomassa suomalaisen äh, tuota, järjestökentän tämmöisessä äh, sinällään hyvin avoimessa, mutta maantavaksi muodostuneessa korruptiorakenteessa, jossa, jossa tota, tämmöiset niinku järjestökentän aktiivit, niin sanotut järjestöjyrät, niin, niin petaa itselleen äh, uusia suojatyöpaikkoja täältä niinku veikka veikkausrahoja äh, itselleen kuppaamalla. Mutta tota, että niinku ymmärrätte, että mis, missä mennään. Että et tämä et nuorten vaalikone on niinku harvinaisen epäonnistunut, eikä mun mielestä tätä kannata pitää itselleen minkäänlaisena ohjurina sen suhteen, ketä, ketä äänestät. Saattaa toki äänestää mun puolesta ihan ketä haluatta, mutta tämä on vain hirvittävän huonosti laadittu vaalikone. No mutta mulla ei tällä kertaa tämä enempää. Jos tykkäsit tai et tykännyt kontentista, niin jätä peukku tai, tai jätä alapeukku, jätä kommentti, mä vastaan niihin mielellään. Toivottavasti harkitset kanavan tilaamista ja, ja muista kertoa kavereillekin. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro!